Me juteltiin Juhon ja isän kanssa Natashasta jonkin aikaa varustehuoneessa ja mä kerroin isälle, että kuka tämä Natasha oikein oli, vasta toki sen jälkeen, kun Teemu oli lähtenyt. Mä itse en tiedä Natashasta vielä oikeastaan hirveästi, koska me vasta tavattiin, jos niin voi nyt sanoa, mutta sen mä ainakin tiedän, että hän on mun ystävä, ainakin jollain tavalla, koska hän on auttanut mua ja mun pitää vaan selvittää, että minkä takia niin kuin jotkut muut eivät näe häntä. Hei, mitä jos se on joku haamu? Ui jumaa. Vähänkö siistiä? Ja mua harmittaa, että Jemina ei uskonut mua, mut kai te uskotte. Mä ainakin uskon sua. Jemina on tyhmä, kun se ei usko. Mäkin uskon sua, Milla, koska millainen ihminen mä olisin, jos mä en uskois sua, vaikka mä olisin itekin nähnyt sen vilaukselta. Niin, en tiedä. Tämän jälkeen Anni tuli varustehuoneeseen, koska hänellä oli jotain asiaa isälle, ja mä ja Juha lähdettiin sitten pois varustehuoneesta. Ja mä olisin halunnut mennä ratsastamaan Karlilla, mutta se oli tunnilla, joten Anni antoi mulle luvan, että mä voin mennä maastoon selvittelemään mun ajatuksia Starilla. Ja jos totta puhutaan, niin maasto ei ehkä sujunut ihan silleen niin kuin mä odotin. Mitäs poika sanot, jos menis vähän hyppimään maastoesteitä? Siitä tulisi niin hauskaa! Ai moi Milla, mihin sä ajattelit mennä Starin kanssa? Ei kuulu sulle, mutta jos nyt on ihan pakko kertoa, niin mä menen hyppimään maastoesteitä. Kenellä hevosella Milla sun mielikuvituskaveri hyppää? Älä oikeesti jaksa enää, toi menee jo vähän yli. Itsehän sä tän aloitit, joten koeta kestää seuraukset. Ja mene sä vaan sinne mettän hyppimään niitä maastoesteitä, minä ja minä mennään maneesiin. Ne ei tarvitse kestää tuommoista kiusaamista. No ihan sama, kestät kuitenkin. Ihan sama, mä en jaksa enää välittää. Mä ainakin tiedän, että mä en ole ainoa, joka sen on nähnyt. Mä en kuule vieläkään usko sitä, että Juho olisi nähnyt sen. En mä vois sua pakottaakaan uskomaan. Mitä sä oikein teet? Ihan vaan vähän löysää tätä satulavyötä. Ei se mitään Millalle tee. Se voi tippua. No ei oo korkea pudotus. Noin, hieno poika. Miksi tää satulavyö on näin löysässä? Löysitte sä tätä? No ei, pidäks sä mua ihan hulluna? Ei sitä koskaan tiiä. Mä tiedän, että te löysitte tota satulavyötä, mutta arvokkaa mitä? Juonenne ei onnistunut. Laita kassu äkkiä kuntoon. Miksi? Eihän meillä mikään kiire oo. Onpas, koska suunnitelmat muuttu. Nyt meidän uusi suunnitelma on lähteä maastoesteille. Hyvä Star! Lähetään vaan menee tätä polkua pitki. Kyllä me jossain kohtaa se löydetään. Minkä takia meidän pitäisi edes löytää se? Näet sitten. Sä rikoit ton esteen. Enkä rikkonut. Se oli Milla. Tuohan se Milla menee. Odotas tässä heppojenkaan, mä tuun ihan pian takaisin. Mitä sä oikein suunnittelet? En yhtään mitään, mä menen vaan puskapissalle. Sieltä se tulee. Hyvä Star!
Mitä sä oikein teit? Mä kuulin kiljasun. En mä tiedä. Mä näin hämähäkin. Mennään nyt vaan tallille.